Morjesta moi taas tälläkin kertaa. Tuota noin, tänään meillä on vähän jotain erilaista kuin vuorossa. Tänään tehdään meinaa tämmöstä vähän äijäruokaa, pystyputkimakkaraa. Ja siihenhän me tarvitaan meidän grilli, eli Dodge. Ja luonnollisesti sulosen pienet pystyputket. Ja folioa ja makkaraa. Lyhyen tätä noin niin makkara tulille ja lähdetään viettämään koirien kanssa hauskaa päivää tuossa pihalla. No, siinä on meidän makkarat nyt valmiina. Laitetaan ne siihen folioon käärittynä ja käydään laittaa rilli tuli. No, annetaan hetki aikaa grilliin siinä lämmetään ja lähdetään tota hiekkamontulleen ja leikkimään ja sen semmoista. No niin, tultiin tähän montuille ja meillä rupeaa varmaan makkara tulee valmiina tuossa. Hyvä. Hyvin on tasaisesti lämminnyt. Mitähän tuossa ajettiin joku 30 kilometriä. Pidemmällä matkalla nää saa oikeasti aika lämpöiseksi. Ja jää tosi hyviksi. Mut ei mitään, tää oli tämmönen lyhyt kokkiohjelma tällä kertaa. Heittäkää videolle peukku ja seuratkaa kanavaa. Ja jos tulee mieleen, että mitä muuta voitais kokkailla täällä putkilla, niin heittäkääpä ideaa tuonne alas.